Heippa tervetuloa, täällä on The Derpsit. Niksi 11 taas! Paska, mä en välitä. Siinä on peli. Tadaa! Mä oon vaan pari kertaa pelannut tätä peliä. Sitten saattaa lagata vähän, koska... grafiikat. Grafiikat. Please. Tää on parempi. Teillä yhtä paljon. Mulla ei kuitenkaan ole mikään paras kuvausohjelma tai paras mahdollinen kone millä kuvata. Mutta jotain tästä pitäisi tulla. Ja kuten mä sanoin jo, mä en tätä paljon pelannut. Mä en osaa tätä kauhean hyvin. Täältä tulee varmaan tää toinen meistä Derpseistä. Eli Immu laittaa kaikkea erilaisia pelejä, Battlefieldia ja sen sellaista. Tai sen tyylisiä pelejä. Mä taas laitan tämmösiä niinkun RBG sen tyylisiä. Ja multa menee täällä ääni. Ei hittoa. Mä en oo niin kauhean innokas, mä oon just herännyt. Niin. Vittu! Vittu! Ovi. Minä pussaan ovea. Ihana ovi. Nom nom nom. Moikka. Did. Minkä takaisin? Ei mä niitä tykännyt muutenkaan. Juu, tämmönenhän. Ei helvetti. Apina tulee. Tiedä jo. Älä tuu lähemmäksi. Persimies. Persimies kauemmaksi. Haha, etu sun. Juu, mä tiedän miten tätä pelataan. Mä oon kaikki ne kontrollit. Sen takia mulla on tällainen Madeline. Tai oliko se Magdalene jo avattu. Ja mulla on Lazarus avattu. Ja Eve. Sen takia just koska mä oon vähän pelaillut tätä peliä sillä vapaa-ajalla. Jätän pari niistä challengeista. Nai vittu! Älä oksanna mun päälle nyppä. Get wrecked. Wrecked. Mate. Eat. Get wrecked. Hype. No. Tää on just se mitä mä en olis halunnut. I don't care. Niin, tästä ei tule mikään kauhean pitkä video, tää on vaan tämmönen, missä mä puhun vähän. Et mitä kaikkea täällä kanavalla tulee oleen. No voi... Hampaat, syökää ne. Kolikka. Kolikkeja. Likaisia kolikkeja. Kiiltäviä kolikkeja.
Voi perkele. Paskat pois. Mä pelottaa. Älä hypise! Hei. En enää tykkää näistä. Ne on ilkeitä. Antakaa mulle avain. Tää musiikki on niinku best. Niinku best. Siinä on avain. Apina, mene sinne! En tiedä mikä biisti on. Oh! Kritikaalinen paskapökäle. Tuossa. Et seuraa mua, homo. Homot ei saa seurata. Ei! Me pois! Rikki. Ime basgaa. Voi viddu mage. Niin. Mun kaveri jo rekryttiin. Mikä sulle? Ha, gay, hi, bitch, fuck off. Noob. Such noob. Mene isän luokse itkeen. Ha. Get right. Okei, en mä halunnut kolikeita. Mä en nyt osaa pelata tätä peliä niin hyvin, että sit tiedätte. Sydän. Ei hitto. Varmaan kuolen tänne Caves 1 tai 2. Koska hämähämähäkin tulee syö mut. Okei. Mä en haluais kylläkään mun äidin tätä varpaan kynttä, mutta kai se kelpaa. Ai niin, toi on taas syöpää. Paskamatoja pois. Apua. Hiilimadot helvettiin. Me ollaan jo helvetistä oikeastaan. Tai no, ei vielä. No voi vittu! Äiti, häivy vittuun! Mom! Get the fuck out of here! Ei vittu. Nope. Nää on niinku kaikista ärsyttävämpiä vihollisia. Oi vittu. Mä tarviin jonkun asian, josta on mulle hyötyä.
auttakaa, noi syö mun perseen kohta irti. Vittu. Mä luulen, että mä kuolen kohta. Mä en varmaan edes pääse tänne. Taas näitä persemotoja. Ei kun nää ei oo persemotoja, nää on syöpämotoja. Ja kun nää on niitä iilipaskoja. Ja kun ne toiset on iilipaskoja ja nää on persemotoja. Sovitaan niin. Kirjoitetaan siitä muistiinpanot. Nixy knew. Persepaskat. He had fucked up. Okei. No niin, Niksu. Sinun pitäisi nyt vaan vittu lopettaa se peli, se lagaa liikaa! Lopeta se jo perkele! Vettä! Tuli! No niin, I fucking give up. Fuck this. Ei, lagi! Fuck that! Fuck! Ei. Fuck! Se oli 1 FPS. Se on kuin 1 FPS perkele. Niksu. Jos siinä on 1 FPS, niin ehkä sä vaan vittu lopetat sen! Fuck that. Mun pitäis täällä tapellakin vielä. Juu. Tää lagaa sen verran, että mä en pysty pelaamaan nyt. Yes! I did it! I fucking did it! Yes! I saved the world! Yay! Yeah! Joskus jatkan tätä ehkä. Niksu. Tää on sulle neuvo. Hanki parempi tietokone. Mörökkö! Joo, ja vielä tähän lopuksi kiitos kaikille, että katso. Tää oli ehkä vähän lyhyempi video. Pitempiä videoita on tulossa. Se olisi moro.